Maailman terveysjärjestö WHO on julistanut koronaviruksen pandemiaksi. On selvää, että myös Suomessa koronavirus leviää laajasti ja nyt on kysymys siitä, kuinka tämä leviäminen hallitaan. On tärkeää, että me huolehditaan omasta hygieniasta, vältetään matkustamista ja vältetään väkijoukkoja. On tärkeää myös, että huolehditaan siitä, ettei yhtään sairaana mennä töihin, viedä lapsia hoitoon tai muutoinkaan aiheuteta turhaa riskiä. Viranomaiset ja asiantuntijat Suomessa on erittäin päteviä tämän tilanteen hoitamiseen ja niitä ohjeita ja määräyksiä, joita hallitus ja viranomaiset antaa, tulee noudattaa. Nyt on tärkeää, että me mahdollistetaan nopeat ja riittävät toimet, jotta tämä koronavirus pysyy Suomessa hallussa. Ja toisaalta itse katson, että nyt on tärkeää myös tehdä ehkä hieman enemmän kuin vähemmän. Kehotan seuraamaan viranomaisviestintää ja välttämään kaiken maailman huhupuheita ja sosiaalisen median oma elämä asiantuntijoita. Luotetaan suomalaiseen osaamiseen.